Kohta 100 metriä. 197,5 metriä Morassille hän johtaa ja nyt on Tami Kiurulla sitten se väläytyksen paikka. Uran paras 221,5 metriä, niin se kertoo siitä, että Tami osaa hypätä silloin, kun kaikki osuu kohdalleen. Ja Tami tietää sen itsekin. Tomi Nikusen lippu on heilattanut. Ensimmäinen suomalaisesitys tälle päivälle, Tami Kiuru. Ja nyt ylitetään 200 metriä. Toivon mukaan Tami tulee sieltä ja paiskaa ja kaatuu. Ja kaatuu saman tien sitten. Siinä oli sitä horjumista ja kyllä tämä suomalaisten ote tällä kaudella, niin tässä ei kyllä enää sitten tiedä, itkäkö vai nauraako, mitä tässä taas kerran sitten tapahtuu. Mutta näytti vähän siltä, että Tami loukkasi pikkusen jalkaansa ja nyt täytyy todellakin toivoa, että mitään pahempaa siellä ei sattunut. Tämä Tami hyppy ei ollut teknisesti mitenkään huono, mutta ponnistus jäi vaan niin myöhälle, että tässä nähdään kuinka paljon Tami joutuu tekemään käsillä ja ropalla töitä, että saa tuota lentoasennon kuntoon. Tollainen pieni liikehdintä tuolta vie vauhtia pois, se tippuu todella korkealta ja ikävä vääntö siinä vähän tulee tonne polven seutuun, että Tamilla pikkusukset menee ristiin tuossa alastulossa, niin siitä johtuu tämä kaatuminen, mutta toivotaan, että sinne nyt ei mitään pahempaa